IPK-hyökkäjä Eetu Patronen tiukassa mestisottelussa Roki vei lopulta pidemmän korren jatkoajan jälkeen maaliin 5-4. Minkälainen peli oli? No, peli oli tasainen. Aloitettiin hyvin, sitten ehkä vähän löysättiin. Mutta sitten tultiin taas hyvin mukaan peliin ja lopussa sitten pirun tärkeä maali, jolla niin saatiin sitten peli tasoihin, että olisi ollut enemmänkin otettavissa, mutta täytyy olla tyytyväinen tähänkin pisteeseen. Itse teit tänään 2 maalia ja olet viime aikoina petrannut omaa peliäsi huimin askelin. Mistäs moinen? No en tiedä. Varmaan, no totta kai muutama onnistuminen tullut, niin se ruokkii itseluottamusta. Että ehkä se sieltä se alkukauden tehottomuus ja muutenkin ailahteleva peli niin on lähtenyt pikkuhiljaa aukeamaan. Nyt IPK:lla on todella kova 3 pelin viikko ja tästä viikko jatkuu perjantaina vierasottelulla Heinolassa ja sitten lauantaina kotipelillä JYP Akatemiaa vastaan. Miten energiat pidetään yllä, että näistä seuraavista peleistä pystytään kaivamaan myös pisteitä? No ei kai siinä. Nämä on totta kai tärkeää, että huoletaan itsemme kunnolla. Tämä raskas peli alla ja paljon matkustamista, niin pitää muistaa hyvät huollot ja huomenna käydään vähän jäällä ja kyllä me sitä kautta ollaan valmiita taas taistelemaan Heinolassa.